No, tämä on Matti ja Irjamäen koti Turussa Numen Pakalla. No, lähdettiin siitä liikenteeseen, että katsottiin hissitoimittajia, lähinnä tämmöisiä pieniä hissejä. Siitä se sitten pikkuhiljaa kehittyi. Ja lähdin soittelemaan näihin paikkoihin. Niitä todellisia vaihtoehtoja sitten kaiken tämän jälkeen, kun olin soittokierroksen tehnyt, niin ei ollut paljon. Ja yleensäkin varmaan tämmöisessä, kun jälkeen asennetaan, niin se, että se mahtuu sopivasti. Ja tähänkin otettiin kaikista pienin, ja se juuri mahtui. Ja heillä oli semmoinen tarjolla, että tästä lähdettiin niin kehittämään. No, yleensä se lähtee niin etenemään, kun myyjä ja ostaja tekee päätöksen, että nyt me ollaan kohdattu. Se mitattiin toimittajan kanssa yhdessä, että se mahtuu, ja kun avara ja mitä puretaan, kun siinä kohtaa oli porrassyöksy. Mutta onneksi oli niin avarat portaat, että saatiin siihen sopimaan. Ja myöskin nämä uudet portaat, mitkä toimii nyt. Kauppias sanoi, ja valkoinen pistetään vai? Mä sanoin, joo. No niin, oli niin helppo. Mikä ei välttämättä kaikkien silmään sovi, mutta se on nyt siinä. Se osuu hyvin, niin kuin sanoin, yhden nojatuolin paikka meni ainoastaan, ja sekin oli porrassyöksyn alla. Ja naapurit ei huomannut, kun kävi vilkaisemassa, ne katteli, missä se on. Eli ylhäällä se näkyy paremmin kuin täällä alhaalla. Sanotaan, että yleensä on projekti mikä tahansa työvaihe, mikä viimeksiä tehdään. On se sitten niin isommassa kohtaa vaikka loppusiivous tai joku muu. Jos se tehdään hyvin ja se on oikein viimeisempään hoidettu, niin kuin tässä oli asennushomma, niin tästä koko projektista ei todella hyvä mieli. Hinta on varmaan silloin sopiva, kun myyjä ja ostaja pääsee kauppaan. Eikö se ole?